oikein hieno aurinkoinen päivä, sellainen fiilis ja hyvät musiikit ja annat vaan sen homman tulla sieltä, niin sit se toimii kyllä, mutta että joka kerta kun sä lähdet tossa aggressiivisesti höntyylle, niin aina käy huono. Näin Olympiastadionilla vihdoin tämän syksyn puolella myös iloisia naamuja tietysti siitä johtuen, että Suomi päätti tämän syksyn karsinat vihdoin voitolla ja 8-0 kaatui Sanmaan. Mitä se? Kyllä kun Suomi voitti. Hyvä Suomi. Mitä vaan eteenpäin. Noniin. Niin sä katot. Ja kun se on pieni yhdeksän, reinimäinen hymy. Silleen, sä et tiedä. Mitään tästä, joo, kyllä. Iloisiin tunnelmiin päättyivät siis Suomen jalkapallomaajoukkueen Lopeta nyt. Mitä? Mä katson tonne. Älä kato sinne, kun kato jonnekin muualle kuin sinne. Kiva katot ruudusta. Sori. Jätkä mahdoton ruutunsa. Äijät tekee töitä. Noniin. Kohta laitetaan iltalisiä. Niin on. Sitten paitsi täällä on väkeä paikalla. Nyt alright. Noniin. Se on silmät ihan vedessä. Ihan hiljaa. Noniin. Okei, kalma, hei. Joo, se oli hyvä. Valmis? Jep, mennään. Ei lopetakaan. Ei, no mä yritän. Iloisiin suomalaistunnelmiin päättyi siis syksy maajoukkueen osalta. 8-0 kaatui San Marino tässä syksyn viimeisessä ottelussa.